Run, bitches! I thought we had more time. It's okay. It's gonna be okay. Sam! Just go upstairs with your brother, okay? I need you to hide until I come get you. What's gonna happen? He gonna hurt us? You'll stop them, right? Right? We're just gonna talk, okay? Stay together, no matter what. We will. Okay. No niin, pyörykät, menkäähän piiloon, niin ruvetaan ampua näitä vitu australialaisia sitten. Silmien väliin, ryssää juu. Nyt siinä ikkunaan. I can get a clear shot of the front gate from upstairs. I'll cover you. If I can. I hope it doesn't come to that. Thank you. Don't thank me yet. Sit se ampuu itseäsi. Vittu mä yksi tapaan. If anything goes wrong, I need you to take care of James and Alex. Don't talk like that. Paige, please. Sam, you know I'll... No mene nyt perkele sinne ikkunaan, vitun alkoholisti. Ruvetaan rymistelemään. Grab Randall and meet us outside. Jeesus, perkele, nyt jännittää. Mitä tässä vittu oikein tapahtuu? Hehehe. Joku tosta laivaston porukasta ihan varmaan kuolee. Ihan varmaan, se on vittu fakta. Kannattais laittaa sen kivääri ehkä siihen vitun ikkunalaudalle, että sä voit niinku ottaa siitä tukea. Back? It's not gonna be easy. This isn't gonna stay peaceful for long. Be ready to fight when I tell you. You got it. No niin, muuta kuin let's fuck. What's going on? I had my people hang back a bit. I wanted to talk first. Just us. Clear the air a little. Just hear her out, Michonne. Okay, start talking. Hey, that is what I'm doing. I didn't come here to fight. See? I can be reasonable. Thought you can get rid of me, huh? Glad to have you back, Pete. It's good to see you too. Ei viitti halalla, koska voi tulla muuten joku action juttu. Listen. Monroe is gone. Sunk down in the water like everything I built. You and I, we've each taken from the other. All I want now is my brother back. Mutta entäs se mun loppuporukka? And I'll leave you be. You buying any of this? You'll get Randall after you hand over my friends. I brought you Pete. You'll get the rest when I get my brother. Careful, Michonne. A show of good faith, then. Any minute now. Safe and sound, just like I said. Now, I want to see my brother. Ei vittu, mitä mä ajattelin? Why are we standing here? We're all homeless because of her. Kelly, stop! They should be dead. That is not what we are here for. Now be quiet! My brother. Ei vittu, mitä mä teen? Ei vittu. I've given you what you wanted. I just want to see him. No. He's right here. Randall, you okay? Just hang on. I gotcha. You better hope when I take that mask off, he don't look as bad as he sounds.
Release that one. Ei vittu. We just need this to be over. Let him go, Gabby. Ja okei, toi jatka ottaa meitä kans toi. Glad you're safe, man. I made good on my end. Now it's your turn. Mitä mä teen, ei vittu? Give me Randall. Hey, put the gun down. I could shoot him and still have one more to spare. So you're gonna do what I've asked. Now! I came here willing to talk. But if you're gonna insist on being difficult... Don't hurt him, all right? Here. Take him. Randall isn't worth all this shit. Gabby, listen to After everything they've done, you're still giving them more chances. We deserve retribution. Don't do this! Stop! No! No! Virgo! Everyone put your guns down. I knew we couldn't trust them. Don't! Stand down! Please, don't hurt him. If you're not gonna do anything, we have to. That's not your call. We have to even things up somehow. I can make this red. Gabby! Fuck! Oh shit! Ey vittu! Right. We're even. Just let me see my brother. No, no, no. That bag off him. I want to see his face. You can see him when we make the trade. You little... Ba ba ba! Here we go. No niin vitun punkero kävelee ohi. What's wrong with him? Michonne killed him. He's a rotter. You're insane. Do you know what she'll do when she finds out? Can't do anything about that now. Oh shit, vittu mä oon jännittää. No käveleekö sä nyt vitun läski sieltä? Randall. Randall, you okay? No kävele nyt vitun läski sieltä. Mitä sä nyt jät siihen? Pitäisikö minun nyt tehdä jotain? Nyt sä hyökkää ton läskin päällä. Ihmetelläkää nyt vielä enemmän. Oikein hyvä. No menkää nyt sinne taloon vitun vammaset. Juokse vitun läski. Hyvä. Bye bye birdie. Pause. Näpytä. No miksi ne on tuonut vaan voi ampua? Oi! Sniperi, missä sä olet? Hei, äiti! Grab the gun! Wakey, wakey! Fuck!
Missä mun tarkka ampuja on nyt? Vittu, ja ne kaikki muut pistoolisankarit. Eetä. Hyvä. No ota nyt sen vitun pyssykkä, saatana juoppo. No silpas nyt toi saatanan läski kahtia. Kuole nyt saatanan narttu jo perkele, hyvä vitun läski perkele. Olis laittanut vielä verhot eteen. Nobody's home. Huhhuh. Miten tämä tilanne tästä enää voikaan kääntyä? Vai käykö tässä nyt niin, että zombit vaan overrunnaa tämän meitsin placein niin kuin ihan kokonaan ympäri vai tota... En tiedä. Tai sitä vaan loppuu tylsi tähän. Päf. Moi, mä oon The Walking Dead-peli. Mä lataan loppuelämäni. Bla bla bla. Alas! Monta niinku noita vihuukka, ne vaan keskittyy meitä ampuu. Keskittyy niinku meitä ampuu, mutta ne ei ammu niitä vitun zombeja ollenkaan. Mikä on sinä nää kauto? Miten nää missas noin vitun Molotov-äijät? Miten vitulla? Mä en todellakaan ymmärrä. Okei. Okay. Tää vaan jatkot nyt sitä flippaamista täällä kämpässä. Äiti, leivoimme kakkapiiraita. Hyvä. Ryömi! Tuonne palava hylly, niin voi tuntua aika kivalta. Terve! Siis...
Mä en ymmärrä, minkä takia ton edelleen näkee noita sen omia kakaroitaan joka paikassa ja juoksee niitten perässä ja tällainen, että hassua vaan sillä lailla, miten tää niinku jaksaa niinku. No onhan se siis väärin sanottuna, että miten tää jaksaa flipata. On se tosi vitun rankkaa varmaan se, että omat mukulat kuolee, ei siinä mitään, mutta silti niinku, että en mä tiedä, mun mielestä sitä on tässä vähän liikaa. Mut jotkut tykkää, jotkut ei. Siksi minä olen maailman suurin gerbiili. Joo. Hello kids, mama's home. Mä oot oli penis pöydällä, mut se olikin toi dinosaurus. Se oli Dimmu Borgiri, sori. Mama. You did, mommy. You need to come with us. And die. It's Dominic. What's where the hell happening? Are you? Go back your things, okay? We have to go. Where's mommy? We tried to wait. We're heading to Donna's. Dad. She'll be fine. Come on. No, she'll come look for us. We have to be here. Michonne, if you're still... Just stay safe, okay? They need you. I don't know what else to say. I'm just... I'm sorry. Okay. Everything will burn. Everything. Keränny itte sämmä. Parru poikki perkele. The whole shit is burning. Sam. I thought you were dead. Oh, I was so worried. Sam, we have to go. Yeah, you're right. Come on. We can get out through Craig's room. Follow me. Stay right with me, okay? Okay, okay, cool. Tää kyllä saa niinku väistellä kaiken mahdollisen, kaiken maalliset asiat, että ollaan ja voi. Soon. Aha! Say goodbye, girls. Your mother has to leave. Please, Mama. Stay mama. Here. With us. Sorry, mä voin jäädä kuolleen tänne palaamaan. Just let her go. Mä en sano mitään.
Say goodbye, girls. Come on, Alex! What are you doing? No. Girls, enough. Let her leave if that's what she wants. Michonne! No, don't go. Colette, she can't stay. We can't stay here! It's too late. Girls, listen to me. I have to go. I just have to go. Michonne! No mene nyt vitun alkkis, joo. Goodbye. I'm so sorry. Te, siis... Voi vittu. Siis just niinku, vittu, jos mä olisin jäänyt tonne, mä olisin kuollut. Siis se on ihan sanomattakin selvää, koska joku saatanan parru olisi katkenut mun ottaan kumminkin pystyyn ja olisi käynyt köpelästi. Tää on vähän, tästä tehtiin niin ylidramaattinen tästä lopusta. Tää oli niinku, esimerkiksi sillä mitä Walking Dead 1 tai 2 loppu, siis siinä oli sitä draamaa, siinä oli se tietty tunne, mutta oli vähän niinku tällaista, siis tässä niinku ei tullut mikään sortin niinku tunnetta noihin lapsiin siis sillä lailla, että tossa niinku oli, koska ne on siis kuollut jo, niitä ei oikeasti olemassa, niin miksi mä jäisin kummituslasten kanssakin palavaan rakennukseen? Ei kukaan voi olla niin vitun itse tuhonen. No vitut, mä palaan täällä poroksi näiden kummitusten kanssa. Menkää te laivalla ja toivottavasti saatte kalaa. Vaan siis... Siis siinä olisi ollut draama, jos olisi ollut hengissä. Ja ne olisi vaan ollut sillä, että ei, äiti, emme voi poistua täältä synnyin kodistamme. Jäädään tänne ja palataan kaikki paskaksi muistoinemme päivinen. Niin siinä olisi ollut draamaa. Jos siinä olisi jäänyt sillä lailla, niin kuin, että... Sadiq's gonna take a boat down to what's left of Monroe. Salvage what we can. We can drop you off in Oceanside or maybe one of the other communities up north. It's good people. Siinä on se ollut. Siinä on se ollut ihan vitu hyvää shittia, mutta... Ei tässä oikeasti tullut sellaista niinku... Ei niin... Thank you for everything. Okei, mä pidän turpanikin. I don't know if we would have made it out of there without you. Yeah, you're welcome. Brothers. You took care of Norma. We owe you a lot. You're welcome. Shit. It'll be harder out there without Berto. Might lean on you a bit more. It's not gonna be the same without him. I got you covered, Pete. Don't worry. I know I can count on you. I wanted to ask. When we got separated, I heard you calling for your daughters. What happened in there? I tried to find you, but I couldn't. I had to get everyone out and... I saw my daughters. I got to talk to them. That's not possible, right? For them to be there. I know. No, mutta se oli se tilanne. Thinking about, you know, what if this doesn't go away? Maybe it won't. But this time, when I saw them, I was able to walk away. Couldn't keep living in that moment with them anymore. Yeah. You're fucked up, Michonne. I have to leave you here. I think it's time to stop running. Go
Go back to your group, the people you left, your family, before you can't anymore. If I know anything, it's how goddamn impermanent things are these days. Before you know it, they'll be gone. I'll go back eventually. When I'm ready. Just don't take too long. Oh jaa. Okei. Yleensä kun ottaa siellä kuulia hiljaisia hetkiä, niin zombeja on vilissä. Mutta tässä ei kyllä näin niinku taas ensimmäistäkään, että nukkuu sen yleensä tähän kellon aikaa vai miten oikein touhua. Come on. Vai olisikohan mä kuollut sinne palavaan taloon? Siis jotenkin tuo on ihan vitun kriipiä. Mut siis eikö toi nyt itse oikeesti tajua sitä, että no ei ole vittu totta. Kukaan ei siellä ruohikossa oikeesti seisoskele. Eli se Sami on tyyliin kyykkykusella siellä. Hei, mitä sä katot mua? Vaan niinku, eikö toi nyt pysty tajuamaan ja tekeen pääkopalleen selväksi, että... Voiko sä oikeesti nähdä noin vitun dippiä näkyvä? Ja jokapa ihan sama mihin sä katot. Peset käsiä lavuaarissa, niin sitä näy, kun ne ui selkää siellä vedessä sillä... Aa, moro. En mä usko. Mutta joo, tässä oli The Walking Dead Michonne pelailu. Ja tota... Sen pituinen se, did you let somebody her father? Yes. Did you tell us what to happened? Okei. Okei. No niin, no tässä nyt oli sitten tämä The Walking Dead. Ja tota, mitä mä nyt tähän loppuun sitten teille kertoisin? No, ensinnäkin asiana... Hyvä peli, hyvää musaa, hyvä meininki, hyvää actionia, hyviä tiukkoja tilanteita, yms, hyvät pahikset oli tässä näin. Sitten tässä oli nää perushyvikset, tätä, näitä dramaattisia ja sitten kovanaamoja tyyppejä ja... Tätä, uutta niinku asioita, joita en pitänyt pelissä, oli se esimerkiksi just se, että vähän liian lyhyt, 3 episodia. No, tää oli vaan DLC, joten ei voi syyttää siinä mielessä. Ja toisekseen isokseen oli just toi vitun, kun se näki noita pikkulikkoja koko ajan niin kuin niissä näyssään. Siis se näki niitä koko ajan joka paikassa, ihan sama minne se meni, mitä se teki, niitä näkyi koko ajan. Mun mielestä niitä oli ihan liikaa niinku tässä näin, niinku että... Minkä takia? Sen mä ymmärrän silloin tällöin, ei tossa jossain tyyliin lopussa, mutta niinku... Se oli vähän jotenkin omituista. Ja tosiaan se, että niinku toi loppu... oltais voitu tehdä vähän eri lailla. Siinä olisi voinut olla mun mielestä eka ehkä se draama, kaikki muu paskaa. Sitten loppuun toi pyssyttely action kohtaus, koska niin kun se, kun annettiin sen Norman veli, se Randall, mikä vittu se nyt olikaan, annettiin sen takaisin ja sit siinä tuli se shooting skene ja tällainen näin, niin se oli vähän jotenkin, se meni niin nopeasti ohi. Kaikki siis kesti niin, se vaan meni nopeasti ohi. Kaikki kesti liian vähän, se vaan tapahtui nopeasti ja that's it. Ja sitten tuossa lopussa vitkasteltiin tuolla draamalla niin paljon, kun ollaan ja voi, että tota... Tuon olisi voinut tehdä eri lailla, mutta no, minkäs teet? Sitten vaan odotetaan nyt sitä Walking Dead 3, mikä on siis jo ilmeisesti tekeillä, ja sitä oikeasti, no, sitä odotellessa. Että siinä on enemmän episoodia, ja sitten tosiaan... Veikkaan, että siinä on kans sitten tota vähän paremmin. Tai paremmin, mutta Harley Quinn lukee tossa noin. Mitä vittua? Okei, niin tota. Se on justiinsa se, että kun ei tarvi tohon 3
jaksoon ympätä kaikkea tota settiä. Sillä niin kuin, nyt tää on pakko saada tähän, koska tää loppuu, bla bla bla. Niin ehkä se onnistuu siinä sitä paremmin. En tiedä, sitä odotellessa. Tapahtuuko tässä vielä jotain ihmeellistä? Viimeisiä cutsceneja kenties, olisi ihan siisti nähdä. Olisi kiva tietää, että mihin ne lähti sillä veneellä yömässä, mutta ei näköjään, ei mitään. Peli oli tässä näin ja mä nyt pääsen poistamaan tästä tietokoneelta, ja, koska peli ohitti luonnollisesti. Ei mitään, metsä kiittää ja kuittaa ja turhan sitä huudella enää videolla, koska lisää Walking Deadia, koska sitä ei ole tulossa, koska ei ole mitään Walking Dead-pelejä enää mitä pelata, joten semmoista. Ei mitään, meitsi kiittää ja kuittaa ja se on moro.